niin. Mä pistin tuo Setorio talviteloille tässä viime hiekan ajoreissulle ja huomasin, että tänne pääsee jo raktorilla, mutta jos on työlaite perässä, niin tää on edelleen liian jyrkkä rinne. Niin tähän on pakko ajaa lisää nyt, kun tässä Fergusonissa sattuu olemaan vielä tää kauha kiinni. Niin ajaa se loppuhiekka kasaan nyt tähän, joku 4 kuormaa vielä. Ja sitten kokeillaan, että ajaa tähän jonkun kuorman pari ja tähän notkelmaan ja sitten tähän jonkun kuorma verran ja sitten tähän ojan paikkaan jonkun kuorman verran. Sitten kun tulee joskus tässä syksyllä, kun jahtihommat vähän antaa väliä ja jos ei lunta tuu, niin raivaa mehtiin, niin raivaa sitten tästä ajolinja auki vielä viimeistä päälle. Tai ajellaan jokunen kuorma tähän hiekkaan ja tasataan ja kokeillaan ajaa tänne ja sit mä heitän ton kuormaajan pois ja perävevy kiinni ja tie on anaus, niin alkaa mökillä raktorihommat olla tältä vuodelta sitten taas taputeltu. Jollen keksi sitten jotain muuta. Täytyy kahtoo. Tää katsotaan nyt muutama pätkä tähän hiekan ajoon ja sitten tasaillaan tätä vähän lapiolla ja muuten ja kokeillaan sitten ajaa tuolla ferkulla, isolla raktorilla tänne. Että pääseekö tänne mehtän puolelle. Sitten kun on tuo kuormaaja puotettu pois.
kyllähän tänne ruppee pääsee jo. Tähän ehkä se yksi kuorma hiekkaa vielä. En tiedä. Se on tää oja kulkee ja muuta. Tää ei oo siis leveä oja ollenkaan. Tää on ehkä just ja just semmonen. No justiinsa minun jalanlevyinen. Mä en siihen varmaan sitten pistä yhtään mitään, jos pistän joskus niin jonkun puupöllin tuota korkeintaan. Joo. Tää on ainoa, missä niinku rengas pökkää, niin on tässä, tähän maapattiin. Tässä on kanto. Tossa näkyy. Mä sitä yritin tossa kahtella, mutta mä jätän sen siihen. Kyllä kai tänne pääsee jo raktorilla ja juontovinssin kanssa ja vettää vinssillä vähemmäksi tai sitten rassaa rankakärryn kiinni ja käyn sillä vetämässä nuo pois täältä nuo tuulenkaarot. Mä ajan yhden kuorman tähän vielä hiekkaa ja sitten mä lopetan tämä hiekkalaatikko-projektin tältä vuodelta tähän ja käyn vaihtamassa se lanaan kiinni ja vetää mökkitie vielä lävitte. Koska se on vähän samanlaisessa kuosissa kuin tämä näin, että täällä on hyvin raktorin renkaan jälkeen tullut kesän aikana, niin lanataan vielä tasaiseksi tää. Jatketaan kohta! Thank you.
Noniin. Päivän urakato saatu tehtyä. Ensimmäisenä ajettiin perkuva loput hiekat. Tähän, että saatiin viittymä tehtyä tästä päätieltä tonne kyölle päin. Ja kun tässä käy joskus raivaamassa, niin tehtävä sitten raivattava tuohon vielä tuo uraa auki. Ja sitten mä vaihoin ferkkuun vielä tuon perälevyyn ja rupesin tieoannaukseen. Ja kyllähän tähän rupesi taas tasainen tie tulleen. Mä tämän ensin vedin kaksi kertaa päikseen reunoja pitkin ja sitten ihan keskeltä vielä kertauteen vauhikkaasti. Ja kun eihän tuo tasainen puoli niin vetänytkään, kuten oletin maata, niin sitten viettiin tuolla terävällä puolella vielä lopuksi. Mitä nyt täällä vähäsen jotain terätynkää on, niin tää eihän tässä terää oo, että se on talaitaa vasten vehty. Mutta sitten tasaaminen onnistui kanssa. Ei mitään. Tässä taitaa olla kesän mökkitraktoreitten setori on jo talvitevoilla. Eiven tuli pistettyä se jo hiekan ajoon lopuksi kauha irti ja otettiin niittokoneesta ruoto irti ja sitten tuo voimasiirtokampi tai kampiaksei, mikä siellä nyt tekee sen liikkeen voiman ulosotolliseksi. Katsotaan, keksiikö tuolle ferkulle vielä jotain tekemistä, mutta veikkaa, että aika vähällä käytöllä on loppusyksy. Katsotaan, päästäänkö seuraavaksi mehtuuvideoiden pari enemmän, nyt kun mökillä on urakat tehtynä ja sitä rattaa. Ei muuta kuin morjes!